Morjens, mun nimi on Elias. Minkälainen suppilaata kannattaa hommata ensimmäiseksi omaksi suppilaudaksi? Me ollaan nyt tuotu tähän esille muutama tämmönen yleisin suppilaata, mitä meillä on. Elikkä all round laudat ja sitten nuo pidemmät touring laudat. Ne käytännössä kattaa kaiken niin kuin mökkisuppailusta sitten ihan niin kuin pidemmille retkimelonille. Yleisin kysymys, mikä meille tulee, on se, että kannattaako semmoista halpaa suppilautaa ostaa vai mitä eroa on semmoisiin vähän kalliimpiin suppilautaan? Niin yksinkertainen vastaus käytännössä on, että niin halvoissa suppilaudassa on tingitty laatu- ja materiaalikustannuksissa. Ja mä voin näyttää, mä tuotin tähän yksi tämmönen vähän halvempi lauta näiden muiden tilalle, niin mä näytän muutaman esimerkiksi. Käytännössä näissä halvemmissa ja laadukkaimmissa se eron huomaa siitä, että kuinka jäykkiä. Vaikka näissä on samat tai joskus jopa isommat paineet, niin nämä on todella tämmöisiä taipusia. Näiden päällä ei oikeastaan uskalla mennä tässä esimerkiksi seisomaan taipuu muuten ihan rikkipoikkeasta. Sitten taas kun vertaan näitä vähän laadukkaampia, niin nämä pysyy ihan jämäkkänä, vaikka näiden päälle menee seisomaan. Tässä tällä vähän hyppii, niin se eikö pienesti taipuu vaan. Ja mikä ero käytännössä sitten V-sanuilla on, niin se, että silloin kun se taipuu siellä V-ssä ihan tämmöksi banaaniksi, niin se tarkoittaa, että se hiastaa vauhtia, se ei mene niin hyvin eteenpäin ja se on paljon vaikeampi tasapainoilla, kun se lenuvaa joka suuntaan. Käytännössä niin kuin, siinä on ne yksinkertainen vastaus tuohon kysymykseen. Seuraavaksi kannetaan nuo lauat vesille, niin päästään näkemään, että miten ne toimii sitten oikeasti siellä vedessä. Tulkaa perässä. Okei, eli ensimmäiseksi nämä all round laudat. Nämä on suhteellisen leveitä ja aika lyhyitä lautoja, eli nämä on mahdollisimman takaita ja ketteriä tuolla V-llä. Eli tämä kääntyy tosi näppärästi käytännössä veloajasta riippumatta. Oikeastaan se leveys ja tämä lyhyys vaikuttaa siihen, että nämä ei ole ihan niin liukkaita lautoja kulkemaan eteenpäin ja niiden se suuntapysyvyys ei ole niin hyvä kuin touring-laudoissa. Eli parhaimmillaan nämä lauat on silloin, kun halutaan ostaa esimerkiksi kesämökille sillä lailla, että ihan vauvasta vaariin kaikki pääsee testailemaan, eikä ole tarkoitus lähteä mitään pitempiä melontaretkiä tekemään. Sitten jos haluaa niitä pidempiä melontaretkiä, niin käytännössä seuraavaksi näytetään touring-laudat, miten ne lähtee liikkumaan eteenpäin. Yes. Eli seuraavaksi nämä touring laudat. Tässä on nyt kahdenlaista, eli on tuo Discovery ja sitten on tämä Traveller. Ja näiden ideana on se, että nämä on tämmöisiä teräväkärkisiä ja aika pitkiä ja kapeita lautoja. Näiden idissä on se, että tuo teräväkärki leikkaa hyvin aaltoja. Ja tämä pituus ja kapeus tekee sen, että tämä liukuu hyvin tässä veen päällä, jolloin se melonta on paljon mukavampaa. Kolmas juttu on se, että kun tämä on näin pitkä, niin se ei kääntyile niin helposti. Eli se pitää suunnan jatkuvasti eteenpäin, jolloin sun ei tarvitse niin paljon huolehtia siitä, että koko ajan pitäisi käännellä ja olla katsomassa sitä suuntaa. Se pitää itse sen hyvin vakaan. Toisaalta, jos haluaa semmoisen leikkisen laudan, niin se allroundin ketteryys voi olla jopa parempi. Yksi juttu, mikä näissä on ollut hyvä, niin se, että näissä on vähän isompi ilmatilavuus kuin niissä allround-laudoissa. Se tarkoittaa sitä, että tämä kelluttaa isompia painoja. Ja tähän pystyy laittaa enemmän esimerkiksi ruokaa, juomaa, kaiken näköistä retkeilytavaraa.
mitä tarvii sitten ketkolla retkillä, lähdetään pitemmille elontoon. Tämä Discoveryn ero on käytännössä se, että se on nyt vähän lyhyempi, mutta leveämpi lauta. Eli siinä ollaan haettu sitä, että saatais joku lauta sen allroundin ja sitten travellerin välistä. Eli tuo on semmoinen leikkisä, mutta suhteellisen liukkaasti kulkeva lauta. Ja tuo on tosi hyvä käytännössä kaikenlaisena lauta. Vaikka nämä vaikuttaa vähän tämmöisiltä kiikkerimmiltä, niin käytännössä jo puolen tunnin melonnan jälkeen tämäkin alkaa tuntua ihan tosi vakaalta, eikä tässä tarvitse juurikaan miettiä sitä, että pysyykö tässä pystyssä, vaan tosi nopeasti oppii ihan ensi kertaa ainakin melomaan myös tämmöisellä touring laudalla. Eli pääsääntöisesti kuitenkin nämä touring laudat ja allround laudat sopii suurimmalle osalle melojista, niin mökkisuppailuun kuin sitten ihan näihin pitemmille retkimelon. Okei, sitten lopuksi. Aina suppilautaa ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota, että minkälainen evä siinä on. Ja nämä Sarkin suppilaudat ainakin on ollut aina edelläkävijöitä näissä pikalukitteellisissä evissä. Eli näissä ei ole mitään ruuveja eikä mitään semmosia hipstakkeleita, mitä tarvitsee ruveta säätää, vaan tämä pystyy vaan tosi helposti laittaa kiinni tuohon evärasiin. Eli aluksi tökätään tämä evä tästä sisään, sitten painetaan se tosta, niin se menee alas. Sen jälkeen työnnetään tuonne nuin, niin se pysyy lukossa. Ja tää on tosi jämäkkä ja hyvä evä. Takaisin tää lähtee tällain, että vetää se tuohon, nostetaan ylös ja sitten näin. Tää on ollut niinku ihan ykkösjuttu tässä meidän vuokraamokäytössä ainakin. Ja ymmärrän kyllä, että tämä niinku on yksi nopeimpia keinoja irrottaa tämä evä. Niitä on monenlaisia, eli on semmosia, mitkä voi pyörittää ruuvilla kiinni. Tai sitten on semmonen, että laitetaan semmonen klipsu tuosta. Ja ne on ihan hyviä, ne on toiminut aina. Mutta sit kun ne menee rikki, niin aina joutuu hakemaan uuden ruumin tai miettiä uusi klipsi jostain. Tää on ollut siitä hyvä, että tässä on kaikki yhdessä paketissa. Noin. Mutta kiitos kaikille katsojille ja toivottavasti tää auttoi teitä nyt näkemään vähän, että minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja on ja mikä sopii sulle parhaiten. Kiitos ja näkemiin.